Katsotaan sitten tässä tällainen. Tässä on nyt vähän tällainen parempi systeemi. Tää on stereo Mikami modulaattori. Laitetaan nyt sitten. Olishan se kiva, että voitais niinku musiikkikanavaa täältä näin. Niin vaikka se nyt lähtee siitä analogisena, niin ehkä se nyt sit kumminkin. Missäs meillä olisi nyt sellainen hyvä paikka tälle? Olisiko se... Täällä on jotain typerää suojaa laitettu tänne. Miksi? Laitetaan tohon tollanen ja... Siihen sellainen. Ja sit pitäisi jotenkin olla sen verran näppärä sorminen, että mä saisin sen tonne noin. Se meni vahingossa. Meniskos tää? Noin. Ja nyt sitten... Mahtuuks tänne? Mahtuu. On tilaa. Laitetaan tällainen tähän. Kyllä niinku... Ai voi! On tääkin nyt sitten taas. Täällä on joku... Milläs tän sais tästä pois? Ja nyt estää tän liikkumisen tosta. Enpä nyt sitten huomannut. Mistäköhän se irtaa? Nää nyt on... Tavasti. Mistä nää menee? Häh? Pitäisikö se sitten laittaa? Ei sitä oikein viittisi tohonkaan laittaa. Otetaan tuolta. Löydetäänkö me välineistöä? Tätä. Tarkoitusta varten, että me päästäis tota... Tempaset toi häiriötekijä tästä pois. Koi nyt on niitä kaikkia juttuja tässä. Ai pitäis vaan saada tosta pois. Lähtisikö tää? No. Se meni sinne. Toiseen päähän. Tuon vois kyllä... No. Hyvää johtoahan tää olisi ollut, mutta on niin lyhkäinen pätkä, että ei kiitos. Menisiköhän se nyt sinne? Tää on kumminkin... No. Elelle. Miten tää on näin tiukka? Antaa. Antaa tarvii saada noikki pois. Millähän tän sais tästä pois? Häh? No näitten johtojen takia tää on täällä.
pitäis nyt vaan saada tästä pois. Pitäis nyt vaan saada pois. Toi kestää kyllä kannettaa tätä. Noin. Ai sieltä lähti nyt sitten toi yksi pois, kun mä kangetin. Sen alla on yksi. Saiskohan tän nyt täältä pois? Laitetaan sekin nyt sitten oikeaan kohtaan. Nyt se voisi mennä. Se taas. Ai. Ai ai, se lipsahti. Pitäis vaan sen verran saada siihen huulille, että se siinä pysyy. Sitten tää. Kun mä en vielä kumminkaan kytke tätä, mutta tähän tää nyt tulee. On sitten laadukas laitos. On meinaa ihan oikeesti niin ollut joskus varmaan. Mä veikkaan, että on maksanut jonkun 3000 markkaa. Onko edes saa? Siihen se nyt tulee. Kunhan mä saan johdotukset tehtyä ja vapaan kanavan etsittyä, tuolta mun pitää tilata viestintävirastosta vapaa kanava tänne omaan verkkoon, kun näitähän hallinnoidaan tuolta. Ja sit mun täytyy hakea se toimilupa, että mä saan lähettää tätä, niin mä laitan tällaisen tähän sitten välittämään tätä musiikkikanavaa, kun tässä on tämä stereo. Siinä on Nikami modulaattori. Tällainen pistetään jossain kohtaa ajoa. Katsotaan, mitä tästä on viety. Tästä on viety toi audiopuolen vahvistin tuolta. Tossa on ollut se. Sitten on viety näyttötaulu. Nappulat on tallesta, on ollut jossain kosteessa tilassa, mutta tästä vielä tekisi muuten puhelimen, jos... Sitten tästä on viety muuten välitaajuus, suodatit jo hävinnyt jonnekin. Näettekö? En tiedä minne on kadonnut. No ihan pikkujuttuja periaatteessa. Sitten on kertojan kelat viety tuolta. Kertojan kelat. Voliot on vähän... No kyllä noista vielä rakennetaan. Sitten tuosta on viety muuten transistori tuolta noin. Pääteaste, driveri on lähtenyt. Tästä tekis vielä, kuulkaas ihmiset, tuolta on lähtenyt jotain. Mitähän sieltä on lähtenyt? Mitä sieltä oikeasti on lähtenyt? Ei välttämättä mitään. Ei ole vaan tinaukset pois. Rele on tallessa kyllä. Tästä saisi vielä ihmiset puhelimeen, jos viittis nähdä vaivaa. On loppujen lopuksi aika pienelläkin vaivalla. Eihän tässä tarvitsisi olla kuin toi näyttötaulu. Se on helppo laittaa. Noi foliot on helppo laittaa, hypyttää. Tinaukset kuntoon. Noi pari kelaa tuolta. Välitaajuussuodattimia löytyy ihan mistä vaan. Pääteasteita löytyy, drivereita löytyy ja ilmeisesti toi driverikin puuttuu tästä. Ei kun on se tossa. Mutta tuolta puuttuu jotain. Tästä sais vielä puhelimen ihmiset. Onks kellään tällaisia osia mulle heittää, niin tehdään tästä puhelin. Siitä voisi tehdä kokonaan sen video. Milloinkohan olisi aikaa?
Mutta ei tässä ole mun mielestä mitään ihmeellistä. Tästä saisi oikeasti helposti puhelimen. Ei tästä niin paljon tavaraa puutu. Päällikannet puuttuu. Nupit puuttuu. Kyllä tämän saisi vielä elävien kirjoihin.